Terve väärä intro. Diamond Killa tässä moro. Ja me... Vitsi, toi on mun outro. Se on Diamond Killa tässä. Ja tänään pelataan Six Gunsia. Ole hiljaa. Mä aloitin tän pelin uudelleen. Teidän puolesta. Niin. Tää kertoo tän tarinan nyt alusta. Bla bla bla. Skippi. Mä ootas hetki. Skippaisko? Tuli. Joo, mä tiedän nää kaikki jutut ja nääkin tietää. Tudin. Vähän pienemmälle. Olisiko tossa hyvä? Varmaan. Mutta. Koska viime video oli aika monen korvaraiskaus. Tudin. Eka tyyppi. Nyrkillä. Aset tonne. Nyt vedetään tunti turupaa. Boom. Moi. Ase. Eli mennään shoppiin. Koosteinen ase. Tässä on mun aloitusase. Jep. Mappi. Tää on tehtävä. Tietääkseni. Tai joku tutoriali. Hevonen. Moi. Mut tälleen se peli alkoi. Siis tälleen peli alkoi. Niin, tälleen alkoi. Tälleen mä katsoin sitä peliä silleen, what the is this game? Mutta, koulut on alkanut. Mikä on teidän... Alkoiko teilläkin koulupäivä tänään? Mulla alkoi. No, eipä mitään ihmeellistä tehty. Hevonen kuolee. Ai niin, toi on mun kaveri. Hups. Kuole. Noin. Se oli helppo. En halua. En jaa. Torin. Terve. Oh. Kyllä savua. Kyllä, kyrpäs on. Mitä? Juoksi. Nice gun you got there. White the Outlaws. Ja niinku siinä on joo, no. Nyt on bileet. Nyt on bileet, kaikki sileet. Hei, bensa sataa, lähtiin paikat palaamaan. Ei oo biisi, mä tiedän sen. What? Se crashas. Vitsi. Näin ei pitänyt käydä. Oh, come on. No, tää oli vähän lyhyempi video. Mutta, se oli Diamond Killa tässä. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moro.